Kolloa. Se Kolloa se tuo. Otan myös. Mennään possusta. Tuu sinne possua autolla vaikka. Joo. Oikein saa se. Ainakin ihan vitu, koska lähden käseen alusta. Siinä missä mä oon. Se on aika kova länding. Sait sen. Joo. Mistä sä oot? Me vaan tehdään tämän. Heitetään melkät ja jotain se yli. Siinä on melkä. Vähän yli. Nice. Kävimässä tässä. Se oli no papa juke. Se lopetti. Ei siinä vieläkään kuollut. Jos me otetaan se vangeksi vai? Se kaveri. Miten täällä ei pysty tappaa sitä? No niin, no papa juke. No, se ei ollut ihan melkät, mutta se oli se melkät joku sukulainen. Ei ole hirveästi myöhäistä. Pitäis käydä näihin, täällä on hyvä. Mutta se voidaan ostaa. Okay. Ja mä sinne nyt en rapstunut mun mielestä niin. Miten se ei niinku kuollut? Se ajoit joku 100 kertaa se yli. Joo, se vähän kitusi. Ja vaikka tonne hallella. Kai se oletus nyt on, että me ollaan ainoa päin. Ja se melkät se kuulostaa jotenkin niinku tutulta. Jep. Mä tiedän mistä me ollaan tunnetaan se. Eihän se on jotain El Shizariton kavereita. Se on varmaan. Mä kerron, että se vanha mestarikin alkaa varmaan tuntea meitä. No vähän veikkaa, joo. Se äijä on ampunut mua selkään niinku... Mä en pysty laskemaan kuinka monta kertaa. Täälläkö mä lähden vanhemmasta nyt pelissä, niin mä laitan tuon voice chatin sinne Ooliin ja mä lähden huutelemaan sen perään. Kaksi painkilleria täällä Snipatorpissa. On aika kivunen se Snipatorpissa. No. Mietitään ympärä. Mitä se kone meni? Mä en oikein katsella. Ei tuolta ihan valta alhaalla, että niinku Severnissä ampuvaran alla niinku... Siellä ei voi olla porukkaa, ellei ne on ajanut sinne. Okay. Et niinku, me ollaan aika yksin kyllä täällä. Mun SKS kaipaisi sit vähän extended magic. Mä olen jotenkin ihan saatana online tässä SKS. Mä voin sieltä antaa tossa, mä en niinku jotenkin tykkää sit ollenkaan.
Mä jostain syystä niinku osun sen hyvin. Mä en niinku osaa sitä, tiiätkö, kun jollain skarillahan sun pitäisi ampua helvetin nopeasti. Et sä saat... Mä taas tykkään Scarista just sen takia. Mä jotenkin osaan ampua silleen, sopii paljon paremmin se SKS:n tyyli, että mä niinku tähtään jokaisen mun shotin. Joo, mä taas tykkään sit Scarista just sen takia, että se on niinku... Se on vähän niinku samanlainen kuin M16, mutta se ampuu vittu nopeammin. Joo. Sitten taas M4 taas on niinku ihan outo. Toinen SKS, aika vasta. Täällä on niinku joku 100 kutia ja 5-50 tästä alas. Mulla on rynkkyä se on. Siinä on sen 16 myös. Mä otan sen shotgunin SKS, se on kova. Okei. No mikä täällä on M4? Okei, no mä vaihan tohon Tuu hakee täältä tää SMS. Auks sulle? Ei. Mä jätän tähän taloon eteen portaat edessä se. Tässä AKkin. Ehkä ota AK. No mä jätin, että kun se AK. Pelejä haluat, mä ollaan rosterissa. No ota mulle joku red dot, jos sä löydät. Ota nyt mitään. Tässä on he kakkosen helmi tässä portaalla. Eikö se ole Skarekin sen portaalla? Joo, ihan vitusti kuteen myös. Varmaan kuolaa tähän punaiseen. Ota mulle modea M4, jos saat. Jos on just stock. Onks nyt sitä? Vähän tässä. Se mahtaa mun AK:ssa. Toinen erä. Kolmas äsken. Veli yrittää kertaa tulee tuonne. Ne ottiinko ne muuten sen? Muistatko jossain pätsässä ne hohti noin luulet sillä? Joo, no muistat. Kyllä ne muista edelleen hohtaa. Pienentiköhän ne vähän sitä vai totuus vaan siihen. Sä tuot hohtaa sinne. Kyllä ne niinku edelleen hohtaa, ei ne niinku hohda mun mielestä yhtä paljon jotakin. Se tekee mitään senssiä. Mä jätin sen prätkän tähän alla, että käydään hakea tuon Rossokin automaasta. Tarvitsee Extended SMG. Joo, ota mulle vaan se.
voit lähteä sitten. Ei mulla se puustokkia, eikö sitä tule normaali? Tossa on se auto. Joo. Auto. Nyt mä taas otin ton 4x. Saatan refleksi. Mitäs mä otan teen? Olisiko? Ehkä noin possupuoret. Okei. Jossain tässä voi olla. Mennään tonne ylös. Tää Datsun tähän vaan. Näähän jäi sinne possuun porukkaan. Joo, se nähdään läntäs kuivitusta. Charlie Murphy kuolee. Miten vitun kaukana toikin jätkä on ollut, että sä kuolet tohon niinku playzoneen? Ehkä AFK. Jääni oli... Jaa niin, jos on ollut. Jääni oli livokka. Eikö Charlie Murphy muuten kuollut? Joo, se kuoli just joku kuukausi. Olen käynyt joskus vielä katsoa se keikka. Stand-up vai? Joo. Se ei ollut hirveän hauska. Se on mä muistin silloin se kerta kaikkiin vitsejä niin kuin jenkkipolitiikasta ei oikein purrut tuolla Helsingin talvessa. Joo. Se oli ihan saakeli hauska. Tiedätkö sen Fluffin? Kyllä sen tiedät. Kuka? Se Fluffy. Latte. Fluffy, se meksikolainen äijä. Kyllä sä oot sen nähnyt, se oli se Fluffy Guy vai mikähän sen nimi on. Niin se oli niinku Suomessa keikalla, niin se oli räätälöinyt ne kaikki vitsit sillä, että se kertoi niinku vitsejä venäläisistä ja... Okei. Mistä on vissiin vähän enemmän hommaa siihen. Jep. Yllättää puree vähän paremmin kuin venäläisvitsit täällä, kuin jenkkipolitiikkavitsit. Jep. Missäs mä Pochinskin loot nyt? Eikä tiedä, eikä näe ketään.
Ehkä ne kaikki vaan tappoi toisensa siellä possussa. Ehkä. Tuolla on jätkä kirkon vasemmalla puolella. Ai joo. Noin 30. Toinenkin jätkä. Se meinas ampua ne sinne vaan. Totta puhuta sit sisällä tässä varmasti. Näyttästele kukaan SKS-kuningas. Jos minä ottaa nyt vähän vastaan kyllä. Se yksi on tuolla niinku, se jäi vähän jumiin tonne puun taakse. Autas mua, se on ton niinku, näet ton punaisen roskalta. Mulla on pelkkä red dot. No, katos tässä toinen kiertää vasemmalta menet selkään vissiin. Kato, et se ei pääse selkään. Joo, ei se pääse tästä, tässä on niinku pelkkää aukio. Joo. Tää on niinku pelkkää aukio tästä alueen vasemmalta. Headshot, Goblin. Se jäi sinne niinku hallin taakse, nyt se kaveri joutuu tulla. Lessaako se kaverista? En mä tiedä, kun se kaveri meni niinku helvetisti idealta, se vähän niinku jätti sen jälkeen, se jäi sinne niinku sinisellä, että se ruumis. Se kaveri tuli niinku kauas tänne. Jos se ressaa sitä, niin se on nyt sinisellä. Oot sä saanut tappaa vielä? Ei. Täällä on yksi jätkä. Nehän otetaan täällä aika kaukana. Sininen edellä. Ainoa puuta. Selkä. Ei oo selkä. NV jostain. Goblin kuoli. Joo, se on 345 puun takana, 2 ja mä hiilaan. Mun mielestä ne tappoi sen toisen jätkä, joka oli siellä puun takana. Joo, voi olla, kun mä sain Tää on fire. robohusla. Joo. Onko se lähellä? No, ei nyt ihan hirveän lähellä, sieltä tien toisella puolella jossain. Mä haluaisin luuttaa, jos mä olisin 4 sen tuon. Uskallanko mä mennä tonne? Et. Laitan penkille, mä menen vähän jolona sinne. Okei, ne meni enemmän tonne vasemmalle sisäänpäin. Okei, laitan luuttaa. Ei ne edes pystynyt varmaan edes ampua tänne. Tää jätkä vaan kuoli niinku sinisen dama. Täällä oli nelonen. Tarvitsetko flash hideria SK:ssa? Meillä muuten ei riitä aika tähän, me mennään oikeesti katsomaan. Kuulet sen? Joo. Toiseen suuntaan. Katsotaan toisessa suunnassa. Tapoin ne tonne. Okei. Mitä helvettiä? Tuu vaan, mennään juhlistaan vähän. Joo, mutta onks niillä auto siellä? Ei. Mä käyn hakea se Datsun. Joo. Kestää hetken aikaa. Mitä helvettiä tää SKS:n kanssa? Se on aika online se. No joo. Tää tappaa jotenkin niinku, tää tappaa niinku 3 kurilla, se tekee aika viton kolannesta. Onks sulla jotain first aidia? Mulla on 5 first aidia. Okei. Joudutaan varmaan käyttää yhdet ennen kuin päästään.
niitten ruumiit on? Tää siinä jossain aika lähellä. No, tässä on yksi. Sitten toinen aika lähellä, se yrittää tulla reessausta. Onko sillä chesti? Kolmas chestissä on totta. Mulla on niinku itellä ykkönen. Missä se toinen? Se on aika lähellä. No ihan sama. Me mitä nyt varmaan lähtee on. Oikein on poistaa siniseltä. Jep. Se sen on. Ihan sama, voitaisko lähtee vai? Joo. Joo, go. Katsoin vielä vaan heittää first aid. Joo. Tässä on kyllä nyt. Joo. Tämä on pitkä matka. Mä joudun ehkä jossain vaiheessa ottaa first aid vielä. Joo. Sano vaikka nyt. Hyvä välttämättä. Okei, go. Koitetaan ajaa meidät sit jonnekin suojaiseen, jos sieltä on mitään. Nää kaksi ottaa taas nipata protetta. Suojana nyt sitä. Mä tiedän, joku missä sekin on. Mulla on se pellon suoraan edessä. Mitä sä teet? Ei oohan mitään. Kaikki. Sellaiset, että se menisit niinku ajan päältä tuolta. Tosi hiilaileva. Bondake yhtä. On 5. Meillä on pari bondake. Joku 1. Tässä. No ja sit meidän pitää lähteä tuossa. Totta. Ei! Siinä oli paljon actionia. Violence ja momentumia. Mennään tätä kiven taakse. Tänne. Ihan alettiin jahtaa meitä. Tää on vähän riskipaikka. Mä muutakaan keksin tässä. Tulee auto. Nice. Kaveri sieltä ryökää. Filth breed. Etetään joku muus meistä. Olisiko toi kieleke tuolla 30? Joo. Mä vaan menen selkän tuolla. Joo. Mä oon puskemassa. Mistä puhut? se puoi persestä kyllä. Ehkä mäkin menen prooneen. Mitä meistä?
On vähän vaikea nähdä tästä puskasta vaan ulos. Ne yhdet, jotka ampuu meitä, niin ne on varmaan tuossa edelleen tuossa kielekkiä yläpuolella, ettei tarvitse tulla ulos sieltä. Ehkä. Ehkä. Nokkasit se yhden jätkä aika näytösti. Onko se niinku ekalla shotella? Vissiin. Oli se vähän kipeä. No, ne oli varmaan tullut jostain siniseltä. Suoraan ei edes. Mä en näe. Siellä on vielä joku hope jätkä mun mielestä. Suppresset AK. Toiko oli laakasta, että sille ei ainakaan kaveraa. Joo, siellä on joku vielä aika lähellä siellä jossain. Mä vähän tuskallinen, kun et pysty näkemään tosta kielekkeeltä. Se Hope kuoli äsken, outside play zone. Yksi meni tonne NE60 ton kukkulan ylipussas just. Eli se tarkoittaa, että tuolla oikealle ei ole varmaan ketään sitä. No kaikki tosta meidän vasemmalla. Pitäisikö me mennä oikealle sitten? Tai pushata olla kielekkeellä vähän mieluummin. Ei se taisi nähdä meidät. Se kielkää ja Okei, missä se numerossa on suurin piirtein? ei nähdä. Se on 60. Se näkyy aina välillä tosta kielkää. Se on vissiin sisällä. Joo, niin. Joo, se näki meidät. Se vähän jauhomotos. Avaa se vaan. Joo, mennään kielekkeet pitkin vaan. Laita vaan full steamin päälle. Tän verran taas. Tää on sisällä tässä. Tää voi houkua meistä. No, tässä varmaan tappaa, kun te jatki sieltä oikealta. Just ja tämän mielestä. Kato pernos oli, kun se ampui vasta oli droonissa. Se on varmaan droonista jossain niinku ruohikossa. Sitten vaan mennään täältä vasemmalta. Se olisi pystytä. Mulla on 2 saavua, 3 granaa. Mennään tuolta vasemmalta vähän. Joo, mutta pitäisikö heittää savut tonne niinku oikealle ja niin alkaa Ei. katsoa sinne päin. Joo, aivan. Nyt kaikki katsoo tuonne päin. Tää kyllä saa sit vitun brownipuskaa. Älä, meidän pitäis meidänkin mennä vaan drooniita. 30 sekkaa. Joo. Mä menen katoa droonit, katsotaan joka ampuuko se tullut. Ei vittu moro. Mulla on 3 granoa, sano jos sä näet jossain jonkun. Ei. Joku ajaa autolla. Ei. Vihasen kanssa. Toinen vielä. Mä en varmaan sua saa ylös. Ei millään.
Joku ampuu sitä selkää. Okei. Tulee, sun selkä. Juoksee se. Nice. Näytän nyt. Missä ne? Eikö ota suoraan? Yksi on hei varmaan se, joka jauho sua Bronessa. Se voi olla yksi. Okei. 30 kutia uupis pitäis varmaan vaihtaa. On aika varma, että siellä sun niinku just edes on yksi ää, koska ne olisi ampunut selkää. Tai kylkeen. Joo. Ketä toi on? Ei sua. Okei, se on varmaan se oikealla oleva jätkä. Se Brone jätkä. Pitäisikö heittää yksi random kannattaminen? Katsotaan mitä käy. Johnny boy. Nice. Ei paha. Vittu mikä tuuri se granaatta.